Moi! Tänään opiskellaan ammatti ja työ. Mikä sun ammatti on? Mikä sinun ammattisi on? Mikä sun ammatti on? Mun ammatti on suomen kielen opettaja. Minun ammattini on suomen kielen opettaja. Mun ammatti on suomen kielen opettaja. Minä olen suomen kielen opettaja. Mä oon suomen kielen opettaja. Mikä sun ammatti on? Mikä sinun ammatti on? Mikä sinun ammattisi on? Mikä sun ammatti on? Mun ammatti on suomen kielen opettaja. Missä sä oot töissä? Missä sä oot töissä? Missä sinä olet töissä? Mä oon töissä Gimarassa. Mä oon töissä Gimarassa. Minä olen töissä Gimarassa. Mikä sun ammatti on? Mun ammatti on suomen kielen opettaja. Missä sä oot töissä? Mä oon töissä Gimarassa. Ammatti. Mikä sun ammatti on? Mikä hänen ammatti on? Hänen ammatti on kokki. No, missä hän on töissä? Hän on töissä ravintolassa. Kokki on töissä ravintolassa. Muista, suomen kielessä työ. Mä oon töissä. Minä olen töissä. Ei minä työn. Ei minä työn. Mä oon töissä. Mä oon töissä Gimarassa. Mun ammatti on suomen kielen opettaja. Mä oon töissä Gimarassa. Mikä sun ammatti on? Missä sä oot töissä? Ehkä nyt et ole töissä. Jos en ole töissä. Mun ammatti on insinööri, mutta nyt mä en ole töissä. Mä opiskelen. Mun ammatti on insinööri, mutta nyt mulla ei ole töitä. Mä etsin töitä. Mä etsin töitä. Mikä sun ammatti on? Missä sä oot töissä? Hänen ammatti on kokki. Hän on töissä ravintolassa. Hänen ammatti on lentokapteeni. Hän on töissä ehkä Finnairilla. Mikä sun ammatti on? Missä sä oot töissä? Kirjoita kommentteihin ja juttele Gimaran opettajien kanssa. Nähdään taas. Moikka!